No niin, tässä kaikilla mä oon Kossu 007, ja sori jos sä eikä heitti korvaraskas musiikkiä. Tuli vaan tämmönen lyhyt klippi, mitä tällä videolla tulee tapahtumaan. Ja niin, eikä mä pistän teille pitkästä aikaa nyt tämmösen Far Cry 5 videon. Ja tässä minä ja Kani pelattiin Far Cry 5. Ja sanotaanko vaan näin, että tää peli on tosi buginen ja tosi hauska pelaa. Että niinku, jos et oo nähnyt aikaisempia videoita, niin tässä vähän samanlaista settiä mitä yleensäkin niissä. Että jos et oo nähnyt niitä, niin menkää tsekkaa linkki deskissä tohon Far Cry 5 soittolista, niin voitte käydä tsekkaa nää kaikki videot, mitä mä oon tehnyt tästä pelistä. Ja muistakaa mennä tilaa Kanin kanava linkki deskissä siihen. Ja muistakaa, että tykkäys videoon, jos te pidätte tästä videosta. Koitetaan saada tälle videolle 40 tykkäystä, se on aika loistavaa. Ja muistakaa kommentoida mielipiteenne tästä videosta, että kertokaa mikä tässä videossa oli niinku hyvää, mikä oli huono, että missä voi niinku parantaa ja mistä piditte ja niinku tällaista. Että on aina sitten kiva lukea teidän kommentteja, että niinku se auttaa myös näissä mun videoiden teossa, että mikä niinku teidän palaute on aika tärkeää näissä videoissa, että mä sitten opin niistä. Mutta joo, ei tässä mitään muuta, että toivottavasti pidätte videosta ja nähdään sitten seuraavalla videolla tai striimillä. Noni. Joo, se vähän heiluu mulla. Oo, nyt se tärisee. Se keuli vähän. No ei tämä kuule lippakilka. Oo, se keuli mulla! Oo, jatka vaan, jatka vaan. Oo, se on puoliksi ilmassa. Sä lähet lentoon mulla. No joo. Tai silleen niinku, sä keulit päin Joo, mun helikopteri. Joo, mulla näkyy myös, että mä keulin. Sä rikoit se helikopteri. Okei, nyt se mulla on. Wow, se auto liikkuu vähän. Oo, nyt se glitchaa mulla. Vähän se. Au! Mä kuolen. Mitä helle? Sä vähän niinku teleportteja. Mitä? Mä kuolin. Ah oh, shit, mä en halua kuolla. Pois. Oh, sä oot siellä jumissa! Mä sisässä. Mä en pääse sun luo, sä oot siinä rekassa kiinni. Mä oon täällä tiellä, nyt teleportti. Sun pää tulee tosta rekasta. Toi on niin kammottava näkyy. Ei mä melkein saa revattua. Tässä niinku risteyksessä. Mä olin äsken tässä näin. Joo, mulla sä olit tässä näin. Mä revasin tossa. Sun pää tuli läpi tosta rekasta. Mitä vittua tässä tapahtuu? Wow! Wow, nyt se glitchaa mulla. Se keulii taas se rekka. Mä oon tän rekaa alla. Seisin tän rekaa alla. Moikani. Se vaan leijut. Ai saakeli! Se rekka liiskas mut. Wow, se oikeesti keulii. Ainoastaan se niinku noi taimmaiset renkaat koskettaa enää maata. Oota, mitäs mä nyt teen? Ei tää mahtua. Hyvin mahtuu. Okei, okay, kyllä se toimii jotenkin. Wow. Nyt se on niinku äsken se keuli, nyt se niinku nosettaa ja nyt se menee vinoon. Nyt se menee, osataan kylttiin vähän. Wow, tää varppaa kun mä seison tässä päällä. Mä tipuin. Pääs mä mennä tähän kyytiin. Oho. Mä tiputin. Oho. Mä vahingossa painoin tätä vinssiä. Laitetaan uudestaan. Wow. Nyt lentää. Se toinen on siinä kiinni mulla vaan. Niin joo. Mulla on toinen tuossa alhaalla. Mulla se nosettaa. Wow! Nyt se kaatuu! Nyt se. Ja se on ihan ylös alasi. Se vetää voltteja periaatteessa. Hei, meikä menee tästä alta. Liuvu. Ui. Ja mäkin en pääs. Mä menen tänne. Mä en päässä, se blokkas. Kobe. Oh fuck, mä räjätän tuon toisinkin mönkiä. Wow! Tää toinen mönkiä glitsaa vieläkin. Wow! Se pomppii ilmaa. Mä seisin tässä päällä. Wow, nyt se otti kunnon. Wow! Nyt se lenti. Wow, nyt se pomppii. Wow, nyt se on niinku Harry Potteri. Ja nyt se taas varppaa. Ja nyt se vaan leijuu ilmaan. Lentää! Ui! Joo, vitsi, toi on typerä. Tähän vois vaan lisää ootko kuullut se Harry Potterin teemamusiikin, mut sit se korvaraiskausversio.
mä haluaisin testaa, että jos mentäis helikopterilla tai jotain, ja sit mä ottaisin siihen sun köyteen, ja sit mä koettaisin osua tohon rekkaan. Noni, mä oon kiinni. Paras sitä rekkaa. Ha! Vähän lähemmäs. Joo, vähän lähemmäs. Olen mä koitan laskeutua siihen. Okei, nyt vähän eteenpäin, tonne eihän. Ei. Oni, oota. Oni, mä oon tässä. No. No, näköjään. Näet se mutkani. Näin. Moro. Jesus Christ. Nouseeks tää vielä korkeammalla? Ettäkö tää keikkuu? Minä tulen! Et leikkaa. Tipu tausta. Ei, kun minä tulen, et törmää siihen. Ah, Kobe. Perkelee! Se on tän kiuu. Aha, meikä kuoli, se ei ottanut laskuvarjoa aluksi. No. Ai sä kuulet kokonaan. Ahaa, totesti tänne. No, mä näköjään vissiin spawnaasti sinne. Ah, näkätevä. Mä voisin sabotoida tää auto. Missä on? Tipuit sinne. Tipu. No, no, mä tipun, nuuuu! Ei, mä otin laskuvarjo ite pois, kun mä ajattelin, että mä oon matalammalla. En ollut ja kuollut. Vihollinen. Kalhu. Toi mönki ajaa itestä. Ui! Nytkö se hurkki tuli? Mitä? Hurkki on tulla vedessä mönkijän kaa. Joo, mä tilasin hurkkista varmaan niinku jonkun aikaa sitten. Se vaan on tuolla vedessä veden alla. Oh fuck, mut menetään nähdä. Ja nyt se ui. Okay, hurkki. Siikaa vielä se pistoolin sen pois. Kobe! Sorry! What? Nyt löyti kovaa pistooli. Joo! Mitä sä tapaat? Mä painan... Mitä siellä ei jotenkin oikeasti? Joku... Mä... Oota... Fuck... Mitä? Mä tota... Nostin ton ruumiin. Mä nostin se... Nostin sen ruumiin samaan aikaan. Oota. Ja hurkki lenti jonnekin. Anna mä teistä, mitä käy jos mä lasken tän? Tää on muija suuttumaan, kun mä nostin ton ruumiin ja räjätin granaatin aikaa. Voi katsoa tää. Mulla se on näkymätön. Niin mullakin. mä voin näyttää sit, mitä ollaan sneakitellä. Vihollisii! Pistooli! Juu! Väliä OP! Kyllä. Pakettiauto. Suosittelen pakettiauto pysähtymään, jos et halua kuolla, pysähy. Älä sitten. Mietin, että mä tapoin siviilejä, no eikö tää tyyppi oli tuolla perään. Haluatko nää launch glitchi? No. Onnistuks mä? On maailma muun muassa Shinderu. Oh fuck. Selvisi. Tilappas meille lentokone. Täällä on puuma. Puuma kuoli, täällä fightataan. Mitä? Tässä on toi haisunäätä. Se on kallio sisällä. Mä näen se hännä. Jos on uusi laji. Mikä kallio? Kallio näitä. Kallio jolla... Joo, kyllä. Tää peli on kyllä niinku paras peli ikinä. Kusipää! Suutui jo! Kyllä se näkee tästä. Terve pikkunen, me yritetään pelastaa sut täältä. Mikä se on se ohjelma, mistä ne yrittää pelastaa jotain opossumia ja jostain putkesta? Noniin, ahai se nyt tuu. Tule tänne. Oh, se melkein pääsee ulos. Kannin sun pitää ottaa sitä kädestä kiinni. Mene se nyt. Se tappelee hurkinkaan. Hurkki, tapaa se. Tiukka tuijutus. Se vaan tuijutus. Se miettii strategiaa. Mitä se pitää tota...
Leikö se sitä? Oh, se sai sen pinnalle! Oho. Urkki. No, Urkki pelasti tää eläimen ja tappoi sen samaan aikaan. Joten Urkki... Kete. ATV-tyyppi, mä hoijan. Ha! No omia kyllä, mutta... Mä haluan sen ATV. Ha! Mä sain kaveri. Miksi tää tyyppi on itekseen tässä? Oh-oh, Kani. No kun mä ammuin sen kaveri. Mä ammuin sen kaverin Lappiin jo singolla, ja sitä ei vaan jäi tähän. Oota. Annetaan se olla sinne. Mä fiksaan tää ATV sille nopea. Varmaan hyppää pois sille. Ei hyppää. Se pysyy siinä. Kato, niin se luottaa. Se tietää, että nyt toi on jo tuunattu täysille tosi... Nyt vaan painat sitä kaasua siellä. Okei? Okay? Nyt kaasua. Ehkä ei sittenkään olisi voinut panna kaasua. Toinen uhri. Terve. Joo. Okei, me fiksataan sullekin tän nytte. Elikkä sitten vaan panet kaasua. Noni, nyt ne. Ei se kyllä ainakaan mekaanikkoa. Kaa, se painaa kaasua. Noni, nyt se hyppäs pois. Ei kun painet sitä kaasua. Jos et sä painet kaasua, niin kalpaten käy. Kato nyt. Kävi kalpata. Anteeksi herra. Ensimmäinen kertaa ilmanen, mut sitten joutuu maksaa 100. Herra! Ah! Se ei ollu valmiina maksaa, vaikka mä sanoin, että oli ilmanen. Kani, saisko apua? Joo, kun tarjosin korjausapua tolle, tolle yhelle jolle oli tommonen auto, niin... No ainakin mun verellä pesi sen tuulilasin, kun se ajoi mun päältä.